Heipä hei arvoisa videon katsoja, uutisiin. Helsingin seudun liikenne on määrännyt maskipakon. Eli sieltä tuli pari päivää sitten, 11.3. itse asiassa tuli jo, no, eilen, joo. Eilen tuli tällainen sähköposti sitten asiakkaille lähetettiin, että koronavirusepidemiatilanteen takia jokaisen yli 12-vuotiaan matkustajan tulee 13.3.2021 alkaen käyttää kasvomaskia HSL-liikennevälineissä matkustaessaan, jos hänellä ei ole terveydellistä syytä olla käyttämättä kasvomaskia. Velvoite käyttää maskia lisätään myös matkaehtoihin. Uudet ehdot löydät verkkosivuiltamme, sanotaan tässä 11.3. julkaistussa tiedotteessa. Mutta sitten sieltä tuli uusi, ja nyt mennään siihen. Sieltä tuli uusi sähköposti sitten, jossa sitten ilmoitettiin, siis tuli tänään 12.3. Maskipakko HSL-liikenteessä 13.3.2020. Yksi alkaen. Tietoja ja ohjeita. Ja tässä nyt ilmoitetaan tämä sama, minkä mä äsken luin. Mutta noin. Pakko ei koske niitä, joilla on terveydellinen este maskin käyttämiselle. Emme vaadi terveydellisistä syistä erillistä selvitystä, vaan pelkkä asian ilmoittaminen riittää. Miten maskipakkoa valvotaan? Tämä on sitten hyvä. Matkalippujen tarkastajat sekä toimeksiannostamme työskentelevät järjestyksen valvojat voivat neuvoa matkustajia maskin käytössä, jos heillä ei ole sellaista. Liikennevälineiden kuljettajat keskittyvät liikennevälineiden turvalliseen kuljettamiseen eivätkä valvo maskien käyttöä. Eli nämä kuljettajat ei tuu sulle sanomaan, että et pääse bussiin, koska sulla ei ole rättiä naamalla. HSL ei ole lainmukaista oikeutta estää matkustajien matkaa tai poistaa matkustajia liikennevälineestä vain siksi, että hänellä ei ole kasvomaskia. Ja otsikko on, että maskipakko alkaa huomenna 13.3. Maskipakko, mutta heillähän ei ole lainmukaista oikeutta estää. Eli missäs kohtaa tässä nyt sitten mennäänkään siihen kohtaan, että tämä on pakko. Eli Helsingin seudun liikenteellä ei ole lainmukaista oikeutta estää matkustajien matkaa tai poistaa matkustaja liikennevälineestä vain siksi, että hänellä ei ole kasvomaskia. Mutta ne kutsuu tätä maskipakoksi. Mistä saan maskeja? Jokainen asiakas on vastuussa omien kasvomaskiensa hankkimisesta. Kunnat vastaavat maskien jakelusta niille, joilla ei ole taloudellista mahdollisuutta hankkia maskeja. Okei, mutta siis kun se piti olla pakko, mutta sitten se ei olekaan pakko. Mitä tämä on? Mitä tämä nyt on? Siis minähän olen kaikkia tällaisia maskipakkoja vastaan ja muutenkin en siis niinku, ellei esimerkiksi työpaikka vaadi maskia, se on eri asia, no näin, mutta nythän tässä puhutaan siitä, että sä et periaatteessa voisi mennä bussiin tai metroon, mä en tiedä miten ne tuolla Helsingissä on jakanut, että mitkä on nykyään HSL-alueita ja mitkä ei, mutta siis sä et saisi mennä niihin, koska sulla ei ole maskia. Mutta sitten taas siellä sanotaan, että heillä ei ole lainmukaista oikeutta estää. Eli mitä tällä koko systeemillä nyt on taas niin kuin missään väliä? Mitä tämä muuttaa? Täällä sanottiin, että noin 80% on matkustajista jo maski. Täällä sanotaan, että suurimmalle osalle asiakkaista maskipakon julistaminen ei vaikuta matkantekoon millään tavalla, sillä keskimäärin noin 80% matkustajista on jo käyttänyt maskia joukkoliikenteessä. Kiitos teille kaikille. Okei.
No, siinä on 20% vielä. Ja millä tämä on laskettu? Millä tämä on laskettu, tämä keskimääräinen noin 80% matkustajista? Siis kuka on tehnyt? Onko tämä joku silmämääräinen arvio vai mikä tämä on? Niin kuin, mihin tuo perustuu? Mutta mä veikkaan, että tietyillä alueilla maskia ei Helsingissäkään käytetä juuri yhtään missään. Että, niin kuin, tai ei missään. Ja sitten taas toisilla alueilla, kuten varmaan keskustassa, niin siellä on nyt varmaan sitä käytetään, kun tästähän on tullut tästä maskista ennen kaikkea semmoinen poliittisen mielipiteen vahvistamista tai semmoinen merkki, että katso kuinka demari minä olen vaikka tai vasemmistolainen tai näin poispäin. Mutta mä veikkaan, että tässä on niinku tällaistakin ja ei. Siis mikä juttu tämä on, että maskipakko ja sitten ei niinku, siis tästähän niinku nousisi hirveä haloo tietenkin siinä kohtaa, jos tämä niinku, jos nämä vaatisi, ihan oikeasti vaatisi, että, ja pysäyttäisivät niinku ihmisiä sen takia, kun sillä ei ole rättiä naamalla, niin, se ei ole nyt kuitenkaan niinku, niin ei tulla tekemään. Eli miksi tämä juttu on tehty? Mitä tämä on tällaista? Onko tämä just sitä hyvesignalointia tavallaan, niin kuin, että katsokaa, me olemme teidän puolella. Me olemme teidän puolella, mutta ja me vahvistamme jotain, mitä ei kuitenkaan vahvisteta, koska et se tietenkään saa mennä niin kuin ihmisen itsemääräämisoikeuden ylitse. Ja varsinkaan julkisrahoitteisella putiikilla, mikä ilmeisesti HSL on, se on kyllä sitten taas mutua. Mä en ole ihan varma siitä, että miten tämä nykyään kerää rahansa ja näin poispäin. Onko tämä ihan täysin yksityinen? Mä en asu Helsingissä, mä en käytä HSL:n palveluita juuri ollenkaan. Et, siinä mielessä, mutta siis tosiaan kasvomaskipakko 13.3. alkaen. Mutta ei ole, koska ei sitä laki tue. Joo, no ei. Jättäkää kommentteja tästä täysin älyttömästä jutusta, mitä HSL on nyt kehitellyt. Mä en tiedä, keitä ne haluaa tällä nyt niin kuin kehua, tai siis keitä ne haluaa lepytellä. Et en tiedä, varmaan niitä tiettyjä kareneita sitten, jotka rääkyvät tuolla noin niin kuin siitä, että se maski pitäisi olla ynnä muita, mutta yleensä ne, jotka pitää koviten ääntä, niin on niitä, jotka ei ole kovin suosittuja, mutta ei siitä sen. Kertokaa mielipiteitänne alas, aloitetaan tämmöinen maskikeskustelu tässä minunkin kanavalla tai näillä foorumeilla, missä minä vaikutan. Ei siinä sen. Täältä. Tähän.